No niin, oikein kiva nähdä teitä kaikkia taas viikon jälkeen. Tervetuloa. Meillä on tänään uusi jäsen. Kerttu. Eli ole hyvä, Kerttu. Hei, mä olen Kerttu ja mä olen alkoholisti. Jos sä Kerttu kertoisit meille, että minkä takia sä haluat lopettaa juomisen. Joo. No, mä haluan lopettaa, koska... Kerro vaan, me ollaan täällä kaikki sun tukena. Sä voit kertoa. No, koska aina kun mä juon taikka on juonut, niin sitten... Mä niin kuin menee kontrolli ihan kokonaan mun niin kuin sitten tekee... Tai siis, että mä haluan olla niin kuin koko ajan vaan kaikkien miesten kanssa. Niin kuin sillä lailla, että niin kuin, sitten kun en ole niin kuin sille yhtä oma itteni sitten kuitenkaan, että kun ihan kuka tahansa kelpaa, vaikka ihan hirveäkin oli viimeksikin ihan kauan. Semmoinen, että tekee niin kuin mieli koko ajan. Hyvä, Kerttu. Sä tuntuu oikein pahalta, niin voit ottaa vähän. Hyvä.